2009 vuodesta asti. Olen koululla sovittanut näin paljon keissä. Ihan lyömistä on soviteltu, kiroilua on soviteltu, kieltä on näytetty toiselle. Sitä on soviteltu, tullut paha mieli. Aika laajalla kirjolla, että osaatte niitä sovitella, niitä riitoja ja erilaisia tilanteita. Hieno juttu. No siis toinen oli halli toisen pullosta palasen. No niin, mitäs siinä sitten kävi? No se saatiin aika hyvin soviteltua, kun sitten ne molemmat lupasivat, että ostaa omia pullia ja sitten syö vaan niitä. Okei. Hienoa. Hyvä lopputulos. Nämä pallottelee keskenään Jaska ja Ellu, niin perä syöksyy siihen väliin ja nappaa sen pallon siitä. Josta johtuen Jaska juoksee sen perän kiinni ja tönii niin, että se Jaska meinaa kaatua ja se repii sen pallon väkisin. Mutta Ellu taas yrittää auttaa sitä perää ja huutaa sille Jaskalle, että älä kiusaa sitä perää. Ja tämmönen hässäkkä näkyy siellä kentällä. Täällä on tämmönen tapaus soviteltu. Oh. Meillä on täällä siis pelisäännöt, eli me ollaan vaitiolovelvollisia ja me ei kerrota tästä siis kenellekään. Me ollaan puolueettomia, me ei mennä kummankaan teistä puolelle. Me etsitään ratkaisuja, tästä ei tule mitään rangaistusta ja tää on vapaaehtoista. Haluatteko te jäädä sopiin tän riitä? Joo. Ei pidä kostaa, vaan ylös nostaa ja pitää päänsä pystyssä. Nousta kumarasta, olosta tukalasta, tehdä rauhalla sinun itsensä kanssa. 1 plus vähintään 1, eli yhdessä pärjää niinku luontotauden kesä. Syksyssä puskee, mut mä en oo härkä, vaan tää sama pallo tää semirehti jätkä. En ole suuri vaan juurista tunteva niin kuin